Oikein mukavaa keskiviikko aamupäivää taitaa olla nytten vielä toistaiseksi. Olihan kello 12:30, niin se taisi olla. No, oli miten oli. Keskiviikko. Illalla taas tyrskäytetään livet tulille. Livet. Ainakin VR-juttuja katsellaan, ja en puhu yhtään mitään mistään muusta. Katsotaan sitten. VR ainakin. Jotenka tervetuloa kaikille lämpimästi 9:30 ja 10:00 väliin. Siinä 9:30 maissa suurin piirtein. Tulkaapa kaikki sankoin, joukoin, kavereiden kera ja sukulaistenkin. Kiitoksia kaikille, ketkä aina on paikalla. Mäkkäri jää kakkoseksi tämän setin rinnalla. Tässä on kuulkaas sellainen keskiviikon aamupäivän nälän herättelysetti. Mä nimittäin itse en syö kerralla niin kuin koko päivän ruokia. Vaan aamulla kun herään, yleensä toi se granola, mikä granola, odottakaa. Tämä mango kerros jogurtti ja granola on muuten hyvä tämmönen. Sitten tänäkin aamuna tein taika 100% täyshyvää paahtoleivistä oikein hyviä. Rosvopaisti, juusto, mitähän mä kaikkein sen laittoin, sellaisia kerrosleipiä, 2 eli 4 slicea yhteensä, 2 aina, kyllähän te ymmärrätte. Semmonen aamupalaks ja toi granolahommeli. Ja nyt sitten tämmönen, tämä iltapäivällä taas ja illalla, tai iltapäivälläkin vielä myöhemmin varmaan jotain ja sitten illalla. Et kerralla en syö koskaan niin kun mätää koko päivän settejä. Tässä on todella semmoista vähän niin kun jo ruokaisaa. Lohisalaattia, siinä on perunaa, lohta. Mitä on sitten itse salaattiakinhan siinä on ja mitä meille kaikkea onkaan. Sitten kaurarieska tortilloja. 2 välissä rosvopaistia ja juustoa. Ja sitten limekraavattua lohta. Tuommoisia lohisiivuja, tai mitä nämä on. Nämä on tämmöisiä suht koht isoja kylläkin. Aivan jäätävän hyviä. Ja siinä kuulkaas jää mäkkäri kakkoseksi on nimittäin. Ai. Tämmöisiä ohuita herkkuja. Tää salaatti. Ai, että mä tykkään tästä. Ihan törky hyvä. Joo. Ja huuhtelen alas. Kevyt olo. Mehu, ivennäisvesi, verikreippi. Näin. Olkaapa illalla sankoin joukoin paikalla. Pelaillaan VR:ää. Ja sitten sen näkee, mitä tehdään muuta. Nyt en mä puhukaan mistään muusta. Mutta illalla nähdään taas kerran. Tällä erää morjentes.